Moro Tube. Tiedätkö mikä aika on tänään? Tai siis nyt. Jos tiedä, niin Bushido Bearin aika. Todella hyvän pelin. Ja akkukin on näköjään vähissä mun tabletista, joten... Joo. Nyt lähtee. Mennään 6 vuotta. Mitäs okay. Aloitetaan taistelu. Ja varmaan ootte kattonut jo. En mä oo selittämässä. Lähtee. Nice. Wow. Tää on kyllä niin ehdottomasti paras peli. Eiku ei oo kyllä paras. Mutta tää on kyllä ehdottomasti mun tabletilla. Tääkin lagaa vähän kun akku niin vähissä. Iiii! Mä kuolin tuolla. Mulla on näistä toinenkin. Niin ja Bear. Nyt mä kuolen. En kuolekaan. Naulaa. Vittu! Ei, mä vihaan näitä. Ei! Mä kuolin. Wave 7. Vaan V7. Oi maa. No. Nice. Paitsi on tosi hyvä peli. Mä oon nähnyt tässä nyt eniten videoista. Mukana valla. Minkä mun tilaa nämä kanavat nimeltä Emil Klooti. Marsu Official. Ja Eetu Teskrub. Ne on mun kaikkien hyvien kavereiden kanavan nimet. Menkää tilaamaan ihmeessä. Sieltä saatte hyviä hauskoja videoja kaikkia. Siellä on BOta, siellä on Mineä, siellä on... Mine on kyllä ihan paskapeliä, mutta siellä on Mineä. Mistä mun kaverit tykkää ja sitten niin edelleen. Kaikenlaista hyvää, mistä voitte ehkä jotkut tykätä. Menkää tilaamaan mun kaveritten kanavat. Eli mä sanon vielä kerran. Emil Klooti, Eetu Teskrub yhteen, elikkä ja Marsu Official. Ja sit Genius Human 666. Se ei oo mun silleen hyvän kaverin, mut... Niin. Menkää tilaa ihmeessä ne kanavat ja tykkää niitä videoista. Vittu. Se meni sit siihen se tilaisuus. Ei, tuo olisi just ollut toi. Tuli halhalla. Toi on aika hyvä. Tää on niin mun lempipeli täällä tabletilla. Slow motion. Ei, toi ehtisi just tonne alle. You want some? Tää Kingdom Rushia on ehkä tulossa. Ei, mä menin suoraan sitä päin. Mun akubeen. Joo, mut oi, se oli, oi. Holy fuck. Joo, mut mikä mun piti sanoa, niin Kingdom Rushiakin tulee olla pian. Ehkä. Tai se tulee olemaan.
koska Kingdom Rush on hyvä peli myös. Mut se on taas niin vaikeus, kun mä en pysty jostain syystä tehdä 15 minuutin videoja. Ja niissä kentissä kestää ihan vitusti. Joten se on mulla vähän ongelma ollut nyt. Et mä en voi tehdä kovin pitkiä videoita. Mä pelkään, että tää toimii, mut kyllä tulee, jos mä teen näistä jonkun minuutin. Please, kattokaa tää loppuun. Mä pyydän vaan. Ei vittu. Mä kuulin heti. Jollekin saatanan ja paskanaamailla. Hyi vittu, mä kuolen. Osaa. Ei vittu. Tää on ihan paskaa. Joo. Mä vaan häiritsee tämän, kun mä katon omia videoita, niissä kuuluu ihan vitun helari ääni. Se mua vituttaa eniten. Ja muistakaa mennä tilaamaan mun kavereiden kanavat. Koska ne oikeesti ne videot siellä. Vittu, mä jäin tohon seisomaan, saatana! Vittu! Mä jäin tohon vitun paskaa seisomaan, saatana! Vittu! Vittujen kevät. Minä saanko kuolla? Osa. Vitun paskat. Mä tiesin Okei, mä teen tässä 8 minuutin video. Mä teen yhteen kuolemaan. 1 kuoleman, jos mä lopetan. Niinku 1 häviö. 1 vain häviö. Mun pitää saada tää kenttä läpi. Pelkääpä mä kuolen tässä koko ajan. Vittu, se oli lähellä. Ei! Nice. Bave 5. Bave. Wave. Mä vihaan niitä. Nää on mun vihaammin tyyppejä. En oo kuollut vielä kertaakaan. Ja kuolin. Ei! Viimeinen tyyppi. Siinä mä häviän. Hyi vittu. Nyt muuta on varovainen. Afronia. Ne oli ihan nämähän on ärsyttäviä. Shieldi. Mitä te yritätte? Tää on se tyyppi, mitä mä oon yrittänyt aina varoa. Vittu, mä häviin tän vitun paska. Voitinko mä tää? Vitussa, en vitussa. Mä en oo ikinä päässyt näin pitkälle. No nyt on vittu jotain sinisiä paskanaamoja. Ne on nopeampia muuten. Hyi vittu, nää on nopeita. Mä kohan vien tän. On kuolematon hetken. Vittu. Joo. Se oli siinä. Paitsi mä katson kuinka paljon mä saan massia, niin vois mä ottaa. Joo, niin voi.
Joo, se oli tässä tämä. Minä olin tässä. Tää on meidän kasana video. Joo, nähdään seuraavassa videossa. Joo.